Siinä se syksyllä Ortonin pihasta varastettu auto löytyi täältä saniteettikadun parkkipaikalta. Lunta on vähän jo otettu pois päältäkin. Helsingin poliisi sanoi, että ei näytä kauheasti olevan vaurioita, mutta eipä tossa nyt sitten paljon, kun siinä on lunta melkein saman verran edessä kuin takana, niin mitään vauriota näykkää. Mitään näykkää nyt ton verran lumenpeitossa vielä. Skoda. Ja kuinka ollakaan, jos katsoo viereistä taloja, nimiä, mitä siinä saniteettikadun nimissä, valvontakamerat löytyy täältä, mutta niihinkään ei ole poliisi mitenkään kiinnittänyt. Helsingin poliisi huomioi, että auto on ajettu tuohon ja heitetty paperikadoksiin. Ja täällä on, kuinka ollakaan, pelkkiä ulkomaalaisia nimiä toi taulu täys. Eli ehkä joku pakolaiskeskus, mikä tämä auto on tuotu, saniteettikatu paikka. Joo. Ja lappulisat oli käynyt siihen sakkolappuja, kuulemma poliisin mukaan se on laputettu kohta halvi. Kukaan ei ole ilmoittanut, että se auto on täällä mulle. Ja auto oli pistetty lukkoon, akku on tietenkin tyhjä ja nyt se pitäisi roudata jotenkin täältä Hollolaan. Tämmöistä se sitten on ihmisten omaisuuden kanssa, että jossain vaiheessa saisi jonkun sellaisen lain, että siitä se oikein tuomiollekin niitä